Moi moi, Lepa täällä taas tekemässä uutta Let's Playtä pelistä Dead and Me. Joo, tää on taas kerran hyvä peli, koska on kaikkea nyt taas tultu pelailtuun, niin sit otetaan action game, joka sisältää myös taistappelua, joten tämän tekijä on myös tehnyt Alien Hominoidin, joka on PS2 ja GameCubelle saa ostettua, ja sit tietysti nykyään hän on myös tehnyt Castle Crashersin, jos muistan oikein. Joten joo, tein tätä aika aikaisin aamusta. Tänään on torstai ja tälleen näin, koska mä en oo koko viikonloppuun himassa. Niin pakko tehdä tää Let's Play teille tänään. Mut kuitenkin tää ilmestyy vasta sunnuntaina. Silloin jolloin mä tuun takas, mut silloin mä en enää varmasti kerkeiskään tekemään. Joten eiköhän aloiteta. Siinä näkyy lyhkäisessä tämän pelin ideaa. No niin, pelin nimi Dead and Me. Let's start. Elikkä siis liiku nuolista. S tekee normat, tosta tekee light punchin. Tosta juoksee. Joo. Ups. Milläkään tää nosti itselleen? Holy fuck, siitä tulee kiusaaja. Mä oon voitettava toi kiusaaja. Ui saatana. Saakeli, välibossi heti tokas ruudusta. No joo, en nyt tiedä kauhean välibossiksi. Sai hoidettua. Ei saanutkaan, mitä helvettiä. Mä luulen, että se heltit oli ihan lopussa ja nyt vittu mä kuolin. Aha. Play again. Jopa tää haamu pahoittelee. Sehän on jännää, sit tää räjähtää niinku... Rikotaan sitä toivostaan. No vittu lähde, älä nyt vittu mene karkuun, perkele! Turpaa saat, saatana. Ah, mitä? Oho. Ei lyö sitä, saatana, kun ota vittu ne tavarat, saatana, kun tässä pystyy nostaa tavaroita. Vittu sä saa turpaas. No vittu, älä nyt tollast koko aika tee vittu, yritä hakata niinku normaalisti, saatana. Vittu. Kuole. Pirkele. Tuo, älä pistä mua jumiin, saatana huora! Vittu, perkele! Saatana! Vittu! Saako tässä jotenkin helttiä? Meinaa, mä oon heikos hapeis, jos mä vittu tahan jatkaa tätä pelaamista, niin se olisi melkein sama juttu, kun mä vittu tekisin itse mulla. Niin, miten tää nostaa näitä itemmejä? Mun mielestä tää nosti, pystyy nostamaan näitä itemmejä. Ah, se on A-nappi, vittu kun A-sta tekee light punchin. No miksi vitus tää sit ottaa tällaset saatanan kakarat syliä S-napista, joka on heavy lyönti. Mä menisin just tappaa itteni. Voi vittu. Vittu, älkää karatko, perkele! Vitun tänny, saatana. No mikä vittu? No voi helvetti! Oikeesti, kattokaa nyt, saatana. Tää on hyvää peliä. Vittu. Videopelit on mahtavia. Siis tää on mahtava peli, mutta tässä vaan kusen. Se, että mä kusin taas. Voi vittu. Nyt
vittu lähtee lentää ruumiita, satana. Mä tahan katsoa uudestaan tätä samaa vitun kohtaa koko aikaa. Nyt vittu pitää voittaa se, saatana. Vittu, älä karkaa, perkele! Saatana. Nyt otetaan räjähtävä tynnyri sitä vastaan. Mikä tällä se vittu hoidossa jatkaa? Perkele! Tu. Hullu jätkä vittu, tulee lähellä vaan mulla räjähtää tynnyri saatana kädessä. Vittu kuole! Ui saatana. No niin, kattokaa vittu. Näin se saatana tapetaan se. Vittu, no niin. No niin, rage! Yes. Miks vitus tässä on rage? Vittu siellä on länne. Sä et vittu karkaa mihinkään. No vittu. Vittu! Vittu! No niin. Kiitos, saatana. Tää on vitun ärsyttävää kyllä, kun nää vittu on niin vaikeet niinku yrittää olla siinä kohdassa, missä... Mitä vittua, saatana kypärä, homo? Vittu, haet pyörä, perkele. Vittu, me äiti sulakse. Saatana. No mitä vittua? Joo, vittu, käännyt, saatana. 180, mitä vittua? Tiedät tarkalleen, että mä oon sun selän takan. Vittu, ota tynny, saatana roskapöntöstä. Joo, vittu, yritti taas. No vittu. Tää on muutenkin vaikea, että saatana yrittää mennä oikeeseen kohtaan. Vittu, ja sit tuo koko ajan liikkua, jos mä menen vittu sen kohtaan, niin se saatana, vittu, tulee kypärällä, perkele! Aaaaaa! Nyt vittu. No vittu! Tuu tänne, saatana kypärähuora. Voi vittu, kuole. Ai sit se Ronaldo kuolee tosta noin. Chuck Norris! Chappiki kuolee ihan viisisti, kun se ei oo mikään... Hei, futiskenttä! Omali! Tapetaan kaikki. No vittu! Noni. Ei! En mä halua ottaa noit tekee maaleja. Voi vittu! Kaikki on teidän syyt. Saatana pitu afropää, perkele. Noni. Sit sinä siitä. Älä nyt sano, että mä oon pakko tappaa Newgroundsinkin tiimi. Ei vittu, mä taidan tap... Voi vittu, mä tapoin Newgroundsin tiimi. Voi saatana! Nyt on pakko tasoittaa. Et muuten vittu! Newgrounds on mahtava, sen pitää voittaa. No vittu! Voi vittu! Mä teen oman maalin. Au! Mä itekin autan. Näette pitäis olla niinku saatana partiossa ja nää vittu juokse itse auto alle. Saatana pässit. Mitä vittua? Mua ammutaan ollaan saatana kumipaskoja. Joo vittu. Saatana ihan sama vaikka joku synttäri perkele. Kuinkakohan nopea tää arvostelu tulee olemaan, mä en yhtään tiedä. Vittu! Mä haluun hakkaa teitä, älkää vittu menkö sinne auto. No vittu ihan sama. No... Vittu, no niin.
Ajaa korissa tällä kertaa. No vittu. Tulkaa tänne saada. No etteis te osaa vittu mennä heittää koria. Mäpä näytän mitä se tehdään ehkä. No niin, tästä näin. Ei. Vittu, koris tänne. No voi vittu. Ainakaan näin on niin aggressiivisia kuin futiksen pelaa. Nyt näet silti jostain syystä pitää vetää turpaa. Koska sä oot koulukiusaaja. No vittu. No niin. Roskis. Saatana. Tätä koviksi tuotte mynkiä. Tätä ajaa mun päältä vai saatana? Onko mikäkään bossi tässä muuten on? Ja kun pitkä tää peli? Onkohan tää vaan tää taso? Koska tää on mennä aika silleen niinku pitkä silleen loppujen lopussa. Mitä vittua? Onko tolla joku saatana suojus? Ei vittu, tolla joku suojus. Vaikka mä näen tää mitään vittu. Noni. Noni. Noni, siit tulee näin satana emo poikia, perkele. Emo poikia. Emo poikia. Vittu. Nyt saatana, pysykääsi perkele paikallinen. Vittu. Ei. Saatana, tänne. Vittu. No voihan vittu. Tänne. No. Otan tän varmuuden pois tästä. Äädyttiin siirtyvän kettoalueelle. Voi vittu. Ei vittu. Joo. Tää arvostelu on tässä. Mä en jaksa uudestaan vetää tonne asti, mut tosta jatkuu mun mielestä vielä vähän aikaa tälleen näin. Dan Baladin ja Tom Fulpin tekemä peli. Mahtava peli on todellakin, oikeesti suosittelen tätä kaikille. Veikkaan, että toi on vikabossi toi tuolla, toi vitun tumma ihan, joka pyörii väärinpäin. Koska mä oon joskus pelannut tätä, mutta mä en oo ihan varma. Mut joo, mä oon Lepa, tää oli taas Let's Play teille sunnuntaiksi ja moikka!